Hyvää iltaa. Miltä tuntuu sairastaa tautia, jota lääkärit eivät oikein tunnista ja johon ei oikein tahdo saada hoitoakaan? Toimittaja Virpi Hukkanen tapasi Linda Sorriuksen, joka sairastaa kroonista väsymysoireyhtymää. Minun nimeni on Linda Sorrius. Mä sairastan kroonista väsymysoireyhtymää. Ja mä oon sairastunut nyt 9 vuotta. Jalkaan sattuu vielä. Joo. Saanko tätä hierontaa tuohon lonkkaan, että jos tää jalkapar toimisi taas? Voi vitte lähteä könkkään sen kouluun tälle, että jos tää ei toimi. Mm. Rajuimmat oireet on just se halvauksien saaminen, eli se lihaspidon menettäminen. Erittäin voimakkaat vapiinat kautta kouristukset. Yksi oire on siis myös huimaus, eli kun mä nousen ylös, mulla ei pidä se tasapaino eikä ne lihakset, jolloin mä joudun huutaa äkkiä apua, että ottakaa mut kiinni. Jatketaanko? Ei voi, kun se omena tulee ylös. Ai joo, omena tulee. Sinne mulla on nälkä ja oksuttaa. Mä tein sulle leivän sinne valmiiksi. Joo. Sitten kun sä pystyt, niin sitten otat. No se ajatuskyvyn menettäminen, se on niinku sellainen jatkuva puolittaisessa tai koko sumussa eläminen. Eli se saattaa joskus tulla se, että okei, mä olin ihan ok äsken, mutta nyt kun joku kysyy multa jotakin, niin mä en pysty prosessoimaan sitä kysymystä. Ihan sellaista yksinkertaista kysymystä, kun otatko vettä vai mehua. Sitten tulee niitä aikoja just se, että voisi jaksaa jotain tehdä niin kuin silleen fyysisesti, mutta ei niin kuin jaksa miettiä, että mitä, että kun pää lyö niin tyhjää. Mitä mä tarvitsen? Hei äiti! Mm? Missä on ne mun paperit? Ne muutamat koulupaperit. No, ne ei ollut tässä. Ne ei ollut tossa. Sinne siinä alhaalla oikealla. Ei oo! Mä opiskelen sisustussuunnittelua ammattikoulussa. Eli mun opiskelu on niin kuin hankalaa. Äiti! Mä pääsen ylös! Joskus on sitäkin, että mulla olisi luento, mutta aamulla mä oon niin huonossa kunnossa, että mä en kykene menee ollenkaan. Joskus mä menen myöhässä. Silleen tunnin, puolitoista, 2 tuntia. Se on sovittu opettajan kanssa, ihan ok. Mä oon nyt ollut koulussa 1,5 vuotta ja mun opinnot on edennyt tosi vähän. Ja se johtuu siitä, että mä pääsen kyllä niille, mä jaksan mennä niille tunneille ja kuunnella ja olla niillä luennoilla. Mutta sitten kun pitäisi ruveta tekemään sitä omaa aivotyön tuottamaa suunnitelmaa, niin Se töksähtää aina jossain vaiheessa johonkin. Mulla on ihan hirveän kuuma. Voinko ottaa tauko? Äiti, voitko tuo vettä? Ihan hirveä kuuma aalto. Ja niin kuin heikko olo. Tuotko sokeria ja vettä? Mä käyn äkkiä vessassa, jos sopii. Lindan olotilat ja voinnit määrää kaiken sen, mitä mä teen. Ja silloin, kun hänellä on parempi päivä ja pystyy olemaan ja toimimaan yksikseen, niin silloin mä lähden tekemään omia asioita ja käyn kauppareissut ja kaikki tällaiset ja asiat, jotka vaatii poissaoloa kotonta. Mä oon tehnyt niitä töitä sillä tavalla aikaisemmin, että mä yritin järjestää, sitten me asuttiin toisella paikkakunnalla, niin mulla oli apua saatavilla. Niin mä yritin järjestää aina ne sillä tavalla, että mä teen ne, kun on mahdollista saada apua kotiin. Tulin sitten tänne ja auttamaan ja olemaan hänen kanssaan niin 24/7 tarvittaessa läsnä tai lähellä. Sitä kodin tai tämmöistä omaishoidon tukea ei saa, koska Kela ei hyväksy niitä lausuntoja, jotka on kirjoitettu hänestä näistä diagnooseista tästä kroonisesta väsymysoireyhtymästä.
niin sillä perusteella ei saa omaishoidon tukea. Tarvitsee jotain vihtiä tai muuta? Mun yöt on sellaisia, että mä kärsin unettomuudesta. Niin kun lääkärit on epäillyt ja tekee tällaisia, tai niin kuin on sanonut, että he epäilee sitä, että siinä on parasympaattisen sympaattisen hermoston niin kuin sellainen epätasapaino, joka tarkoittaa sitä, että mun taistelija pakene hermosto on koko ajan yliaktiivinen. Eli mun keho niin sanotusti taistelee hengissä pysymistä niin vahvasti, että mä en pysty niin sanotusti sulkemaan sitä pois, jolloin mä voisin esimerkiksi nukahtaa. No, mikä on? Ja mun hoito tällä hetkellä on ei mitään. Eli se, mitä mä hoidan itteeni ja on, niin kuin teen jotain itse, niin kuin esimerkiksi olen käynyt ammattilaisella ravitsemusvalmentajalla. Mulla ei ole tällä hetkellä ketään lääkäriä, kenen puoleen mä voisin kääntyä ja kysyä apua tai reseptejä tai muuta vastaavaa. Mulla on ollut 2 lääkäriä, joilla mä olen käynyt yksityisesti ja Valvira on vienyt heiltä kummaltakin lääkärioikeudet. Sä viet, eikö vaan? Vai? Totta kai. Kyllä, mulle on tarjottu sitä ja sitten just kognitiivista käytösterapiaa, mutta sekin kertoo sitä, että he niin kun katsoo, että mun sairaus tai liikuntakyvyttömyys tai muuta vastaavaa johtuu siitä, että mulla on joku mielenterveydellinen asia, joka estää mua liikkumasta. Mä en ole ollut muuta kuin tässä luokassa. Hei, kiitos tosi paljon. Hyvä. Mä oon hakenut sairaslomia, mä oon hakenut osa-aikaista sairaseläkettä. Mua ei tunnusteta sitä mun CFS-diagnoosia, sitä sairautta ja sitä, että miten invalisoiva ja niin kuin rajoittava sairaus se on, niin mä en myöskään saa minkäänlaista niin sanotusti tukea enkä apua siihen. Ja jatketaan keskustelua studiossa. Tervetuloa infektiolääkäri Jukka Lumio. Kiitos. Ja Tuulia Tiihonen, Suomen lääketieteellisen MECFS-yhdistyksen perustaja. Tämä kirjan yhdistelmä on siis tämän taudin virallinen nimi. Kyllä. Kärsit siitä itsekin. Miten tämä tauti vaikuttaa sinun elämääsi? Se vaikuttaa monella tavalla. Eli mun sairauden alku oli todella raju. Mä oon sairastunut noin 6 vuotta sitten. Eli mä sairastuin yhdessä yössä. Ja mä kärsin niin kuin moninaisista oireista. Päällimmäisenä oireena on niin kuin rasituksen jälkeinen huonovointisuus ja suorituskyvyn lasku. Lisäksi mä sitten kärsin todella rajuista päänsärkykohtauksista, kuumeilusta, tasapaino-ongelmista, pystyssä olemisen vaikeudesta, sitten erinäistä lihas- ja nivelkivuista. Nämä on niin kuin hyvin tyypillisiä näillä potilailla. Pystyt käymään töissä tai opiskelemaan? Tällä hetkellä en pysty, mutta olen huomattavasti paremmassa kunnossa kuin silloin, kun tämä oli akuuttivaiheessa. Jukka Lumio, tässä nyt 2 tapausta on Tuuli ja Tiihonen, äsken lähti Linda Sorjus, niin kuinka tyypillisiä kroonisen väsymysoireyhtymän potilaita he ovat? Kyllä nämä oireet on ihan tyypillisiä, mutta nämä 2 tapausta on ilman muuta vakavimmasta päästä. Että tämähän alkaa äkillisesti. Tuuliallakin alkoi äkillisesti, niin kuin katkaisijasta niin kuin pantaisi energiaa pois. Ja valtaosa on kokenut jonkun rasituksen juuri ennen. Se voi olla fyysinen rasitus, psyykkinen rasitus, infektio, mutta ne on niin yleisiä ihmisiä muutenkin, että syy-yhteyttä on vaikea osoittaa. Sen jälkeen se mönkii 1,5 vuotta aaltoillen tämän tyyppiset oireet juuri. Ja sitten 1,5 vuoden kohdalla saa tämän diagnoosin. Ja nyt arvioidaan, että Suomessa olisi 10 000 näitä potilaita, tai 10 000 plus. Niin mikä se taudin kirjo on? No siellä on ihan
työssä käyviä, koulua käyviä, koulussa sellaisia henkilöitä, jotka pystyy käymään koulussa opiskelemaan, ja sitten ääritapauksina on aivan vuoteeseen sidottuja. Mutta kyllä valtaosalla on paljon lohdullisempi kuva kuin... Keihin tämä iski? Tässä on kaksi sairastumishuippua norjalaisten tutkimusten mukaan. On nuori teini-iässä, ei ihan pienet lapset, ja toinen on keski-iässä 30-50-vuotiaina. Ja naiset sairastuu useimmissa tutkimuksissa 3 kertaa niin yleisesti kuin miehet. Mm-hmm. Yksi asia, mikä tuossa Linda Sorjuksen tarinassa pisti korvaan, oli se, kun hän sanoi, että hoitoon tällä hetkellä ei mitään. Mm. Niin sekö nyt on teidän potilainen arkea tällä hetkellä? Joo, kyllä. Julkisen terveydenhuollon. Kerro vähän lisää siitä. Joo, eli julkisen terveydenhuollon kautta ei saada tällä hetkellä minkäänlaista oireenmukaista hoitoa. Tämä on potilaiden tilanne tällä hetkellä. Yksityiseltä puolelta on mahdollista saada jonkinlaista oireenmukaista hoitoa, mutta se vaatii sitten monesti paljon rahaa. Mm. Että potilaat on kyllä tällä hetkellä täysin heitteillä Suomen julkisessa terveydenhuollossa. Mm. Minkä takia tämä on näin? Se johtuu monesta eri tekijästä, että varmaan ensimmäinen tekijä on väärät käsitykset tästä sairaudesta ja sitten ei ole tarpeeksi kiinnostusta. Ja sitten varmasti kolmas asia on se, että Suomessa ei sitten olla tehty ollenkaan tutkimusta ME-CFS:stä. Maailmallahan tätä tutkitaan todella aktiivisesti itsenäisenä sairautena. Mm. Kysynpä saman kysymyksen sinulta, eli miksi näin? No, kyllä se ensisijassa johtuu siitä, että ei ole mitään lääkehoitoa, joka olisi tieteellisesti osoitettu tehokkaaksi. Ja sittenhän meillä on Valvira, joka hoitaa lakisääteisiä tehtäviään, valvoo, että terveydenhuollossa käytetään vain vaikuttavia hoitoja. Hmm. Tästähän tämä epäsuhta tulee, ja Valvirakin on jo 2 vuotta sitten peräänkuluttaa, että me tarvittaisiin Suomeen ohjeistus, että lääkärit saisi hoitaa niin kuin ne haluavat. Tuossa jutussa äsken mainittiin, että Valvira on ottanut 2 lääkäriltä oikeudet pois, niin mistä siinä on kyse? No, ne hoitaa tehtäviään. Ne katsovat, että nämä on ollut kokeellisia hoitoja, koska yhtään tepsivää hoitoa ei ole, ja katsovat, että riskit, lääkkeiden riskit ei ole oikeassa suhteessa odotettavissa olevaan hyötyyn. Minkälaista hoitoa sinä olet saanut? Mä olen saanut immunologisia hoitoja, että koska mulla tämä taudinkuva on painottunut hyvin paljon immunologisiin häiriöihin, niin mä oon sitten saanut immunologisia hoitoa, muun muassa IVIC-hoitoa, joka on tällainen vasta-ainehoito, ja sitten matala-annoksinen naltrexoni, joka on immunostimulantti. Eli mitä? Mitä tarkoittaa niin kuin immunostimulantti? Mitä se tarkoittaa? Eli se boostaa tätä immuunijärjestelmää, vasta-aine sitten niin kuin ehkäisee esimerkiksi tällaisia jatkuvia virusinfektioita. Hmm. Tämäkö on tätä tyypillistä hoitoa? Joo, kyllä se on. Ja itse asiassa Suomessahan käytetään paljon hoitoja sellaisin syin, jotka ei ole niiden lääkkeiden oikein markkinoinnin kohde, jolle ei ole oikeutta markkinoida tähän. Että kyllä tässä tämä tauti on eri asemassa, että itse kokeellisia hoitoja saa antaa, kunhan turvallisuus on suhteessa odotettuun hyötyys. Vakava tauti ja vähän haitallinen lääke. Ja kyllä minusta tässä on niin kuin ollut väärä ratkaisu. Valviralta väärä ratkaisu tässä suhteessa, niin kuin sanot. Jos näitä on käytetty vakavimmin sairaisiin potilaisiin pienen toivon mukaan. Hmm. Onko tässä nyt edelleenkin se ongelma, että lääkärikunta ei esimerkiksi terveyskeskuksissa oikein tunnista tautia? Kyllä, että harva lääkäri tunnistaa sairaan. Se johtuu siitä, että Suomessa on ensinnäkin ollut todella, tai täällä ei ole koulutettu lääkäriä tästä. Ja esimerkiksi opiskelevat lääkärit, kun sä opiskelet lääkäriksi, niin siellä ei kouluteta ollenkaan tästä sairaudesta. Mm. Eli se on paljon koulutuksen puutetta ja sitten myös se tutkimuksen puute. Mm. No törmätkö sinä tähän, että lääkärikunta kollegasi eivät tätä tunnista? Joo, itse asiassa tämähän on sen verran uusi tauti, 80-luvun puolivälistä asti tavallaan tunnistettu itsenäiseksi taudiksi, että puolet Suomen lääkäreistä ei ole perusopetuksessa kuullut tästä mitään. Ja jos ei käy täydennyskoulutuksessa, eikä tämä sielläkään ole mikään hittiteema. Mm. Olen oikeastaan saanut kuulla, että sinä tässä valtakunnassa eniten tiedät tästä taudista. Niin sanopa, mitä tiedät tällä hetkellä taudista, sen synnystä tietää? Kiitos liioittelusta. Niin, syntymekanismi on täysin avoin. Voittopuolisesti ajatellaan, että on solujen
energiatuotannon ongelma. Ja mahdollisesti tulehdus on se, joka johtaa siihen, että kaikissa elimistön soluissa, keskushermostossa, lihaksistossa, ääreishermostossa, niin toiminta häiriintyy. Että se niin kuin leikkaa tehot pois. Tässä edelleenkin ilmeisesti lääkärikunnassa käydään vähän vääntöä siitä, että onko tämä fyysinen vai psyykkinen sairaus. Niin se on ilmeisesti asia, joka teitä potilaita kiusaa ja ärsyttää. Joo, kyllä. Ja kyllähän tällä hetkellä tieteellinen näyttö on niin vahva siitä, että kyse on omasta biologisesta monisysteemisestä sairaudesta. Ja tämä on kansainvälinen linja. Mutta tätä näkemystä esiintyy myös esimerkiksi Suomessa. No, se on ihan selvää, että tällainen vakava fyysinen sairaus on olemassa. Mutta sitten ehkä on psyykkisperäisiä, niin kuin vakava masennus. Ehkä nämä lääkärit pelaa sillä kortilla, mutta se on selvää, että on itsenäinen, krooninen, vankava sairaus. No, nyt jotain on kuitenkin tapahtumassa, eli yliopistosairaaloihin ollaan perustamassa näitä toiminnallisten häiriöiden poliklinikkoja, niin miltä se kuulostaa? Joo, eli se on tietenkin hieno asia, että nyt tätä hoitoa keskitetään, mutta se, mistä me ollaan todella huolissaan, on sitten se, että jääkö nämä potilaat niin kuin diagnosoimatta tälle oikealle diagnoosikoodille ja jääkö nämä potilaat sitten kategorisoimatta, että hukkuuko nämä sitten muidenkin tuntemattomien sairauksien joukkoon. Ja siis tämä mallihan on kopioitunut täältä Tanskasta, missä sitten tätä toiminnallista häiriöt mallia on jo harjoitettu vuosia. Ja potilaskokemukset ovat todella huonoja. Nyt tästä Tanskan toiminnallista häiriöt klinikasta on tehty yli 300 valitusta. No, onko tässä aiheellisia huolia? No, minua ei huolestuta tämä, että meidän vaan täytyy saada eri erikoisalan lääkärit, sisätautilääkäri, infektiolääkäri, neurologi, psykiatri yhteen miettimään ja nimenomaan siellä jaottelemaan potilaita, että tämä on krooninen väsymysoireyhtymä, tämä ei ole. Tämä on vain jakelu. Piste. Toinen asia, mikä on tapahtumassa, on se, että lääkäriseura Duodecim, jossa itsekin olet mukana, on siis nyt tekemässä hyvän hoidon suosituksia tälle taudille, niin sanopa Tuulia Tiihonen, mitä haluat tältä suositukselta? Joo, eli potilaiden näkökulmasta meillä on kolme asiaa, mitä me odotetaan, että tämä tauti tunnustetaan, tunnistetaan ja sitten mahdollistaan se, että lääkäreillä on autonomia antaa näille potilaille oireen mukaisia hoitoja. Tässä vaiheessa ne ovat kokeellisia hoitoja. Mutta kokeellinen hoito ei tarkoita sitä, etteikö näitä hoitomuotoja tunnettaisi jo etukäteen. Niitä ei vaan tiedetä vielä, miten ne vaikuttaa tässä sairaudessa. No, nämä on ne kolme asiaa. Minkälainen toivomuslista siinä oli? No kyllä tällä työryhmällä tulee olemaan ihan sama tavoite. Lisäksi tämä sosiaaliturvapuoli kuuluu siihen, mitä kuultiin tuossa videollakin. Ja sitten lisäksi, että lääkärit tunnistaa tämän, että kunhan tämä on valmis, ensi vuonna lopussa ehkä, niin siinä täytyy sitten olla kampanja tiedon levittämisessä. Eli tämä ryhmä on nyt kokoontunut kolme kertaa ja valmista tulee ensi vuoden puolella. Tässä nyt kuitenkin Suomi jostain syystä on takamatkalla muihin Pohjoismaihin verrattuna, niin miksi näin? Niin, on ollut kolme valmistelevaa istuntoa, että syyskuussa alkaa tämmöinen laaja 20 erikoislääkärin joukko pohtimaan kysymykseltä, diagnoosihoito, sosiaaliturva, kuntoutus ja tehdään konsensusperiaatteella. No niin. Sanoppa Tuulia Tiihonen vielä lyhyesti, päästäänkö näillä lupauksilla eteenpäin? Kyllä me toivotaan, että päästään ja kyllä meillä on niin kuin, positiivisella mielellä niin kuin mennään eteenpäin ja toivotaan, että saadaan nytten tulosta vihdoin. Että kyllähän paine on kova, että potilaat on todellakin heitteillä ja heillä on suuri hätä tällä hetkellä. No niin. Potilasjärjestö on mukana siinä asiantuntijaryhmässä. Kyllä, että ollaan siinä paneelissa. No niin, toivotan teille hyvää jatkoa ja kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos.